Odotus on pian ohi. Jääkiekon MM-kisat käynnistyvät perjantaina 12. toukokuuta. Pääpelipaikkana jälleen Tampere, joka isännöi Suomen alkulohkoa sekä finaaliviikonlopun mitalipelejä. Sellainen karnevaalitunnelmahan se on, että kyllä mulla moni pohjois-amerikkalainen ystävä aina on kysynyt, että onko se niin ihan näistä teidän sarjapeleissäkin ihmiset tällaisia. Suomihan on menestyshullua kansaa, tai en mä tiedä onko kansaa, joka ei olisi menestyshullua, mutta totta kai just se, että ne, jotka ei viime vuonna ollut osana tätä ihan mieletöntä kiekkotarinaa, niin haluaa seurata tämän vuoden kertomusta vielä lähemmin ja olla osana sitä. Leijonien kisakunnon mittaavat 3 ensimmäisessä ottelussa Yhdysvallat perjantaina, Saksa lauantaina ja Ruotsi maanantai-iltana. Muut Suomen alkusarjavastukset ovat Ranska, Unkari, Itävalta ja Tanska. Latvia isännöi toista alkulohkoa Riassa. Mukana isäntien lisäksi Kanada, Slovakia, Tšekki, Norja, Slovenia, Kazakstan sekä Sveitsi. Mä luulen, että Suomelta voidaan nykyään aina odottaa realistisesti MM-kultaa. Joskus se tulee, joskus se ei tule. Nyt se on ilahduttavan usein osunut Leijonien kohdalle ja siinä mielessä mä luulen, että tuo tilanne ei ole mitenkään kauhean uusi. Nyt on täysin erilainen tilanne, mitä on ollut koskaan. Eli menestys on ollut niin kovaa, että mitenkä siitä pystyy taas onnistumaan ja keräämään semmoisen matkan, että se päättyy hienosti, niin se oikeastaan sitten nähdään tuossa kisojen aikana. Ja kaikki haluavat haastaa hallitsevan maailmanmestarin. Joka vuosi ollaan puhuttu, että onko tämä USA:n vuosi ja niin poispäin. Ja tietysti Kari Jalosen tsekki on ollut erittäin hyvä tänä vuonna. Ai, pojat pitää maaleja! Kyllä mä uskon isoihin. Tietysti Kanada, ehkä USAkin voisi olla tänä vuonna. Ruotsi viime vuonna ihan älytön floppi ja mä uskon, että ruotsalaiset ei kehtaa sitten Tampereelle kyllä palata samanlaisella gamefaceillä. C More esittää tuttuun tapaan suorana ja suomeksi selostettuna turnauksen kaikki 64 ottelua. Leijonien ottelut ja ratkaisupelit MTV3-kanavalta. Voi paljastaa jo nyt, että tulee äärimmäisen kova joukkue. Yksi pelaaja nousee siinä ylitse ehkä muiden, Marko Anttila. Patrik Laine voisiko olla jopa Suomen kapteeni noissa kisoissa? Ei se siitä taktisesta osaamisesta ainakaan tule mäkiin. Kaikki muu kuin mestaruus niin on niin sanotusti pettymys, että niin kova Suomi on ollut viime vuosina, että ne on ansainnut ton aseman, missä ne on. Studiolähetyksiä on C Morella luvassa yli 20. Lähetys käynnistyy 50 minuuttia ennen ottelun alkua ja jatkuu tauotta, kunnes ottelun tapahtumat ja tunnelmat on perusteellisesti pelin jälkeen purettu. On tämä hurjaa pölyä! Pölyä! Roolitus on loppuun asti hiottu. Teemu Niikon, Minna Korkan ja Tomi Tuomisen laidoilla hyökkäävät muun muassa Olli Jokinen, Karri Kivi, Lasse Kukkonen, Tero Lehterä, Petri Kontiola ja Niklas Bäckström. Se täyttyy koko se katsomo, mikä oli koko halli oikeastaan, kun se Suomi-paita päällä on. Niin kyllä itsellä oli sellainen olo, että vitsi kun vielä pystyisi pelaamaan osana joukkuetta ja näin. Että kyllä siinä, jos silloin ei ole valmis pelaamaan, niin mä en tiedä, että milloin olisi. Sami Kapanen ja Janne Pesonen jakavat Leijonien otteluissa pelipaikan tapahtumien polttopisteestä vaihtoaitioiden välistä. Pääselostajana tietenkin Antero Mertaranta. Ja nyt väsyttäkää se 3 maalia! Suomi on maailmanmestari! Suomi on maailmanmestari! Kuka lyö? Sakari Manninen iskee Suomen 4. maailmanmestaruuteen! C More esittää kaikki ottelut ja lähetykset ja tarjoaa kattavasti kaikkea mahdollista kotikisoihin liittyvää. Ottelukoosteet, päivittäiset kisaraportit, kisojen upeimmat hetket sekä asiantuntijoiden tarinoita ja keskusteluita MM-kisoihin liittyen. MTV3-kanavalta näet siis kaikki Suomen ottelut sekä päätösviikonlopun mitalipelit. Myöhäisiltojen MM-ekstroissa kisahuuman kulisseihin sukelletaan tänä vuonna Peetu Pasasen ja Siim Liivikin johdolla. Myös Huomenta Suomi elää vahvasti mukana MM-tunnelmissa läpi kisojen. MTV-katsomo ja MTV Uutiset Live tarjoilevat näkökulmia ja huippuhetkiä kaikista kisojen tapahtumista. Ei se välttämättä se pytyn nostaminen, mutta se matka, niin kyllä se vaan kun se on mestaruusmatka, koska sitten tiedetään, että sitten ollaan tehty asiat niin hyvin, että kukaan muu ei ole siihen vastaavaan pystynyt.